No niin, tauko alkaa taas pikkuhiljaa lähestyä loppuaan ja on aika ottaa lavalle illan toinen yhtye. Illan päättää yhtye, joka kuljettaa meidät musiikillaan jatsin lämpimään syleilyyn. Olkaa hyvä, Into Tentent.
Kiitos. Ihanaa torstai-iltaa. Me ollaan Intotented. Soitetaan teille vähän jazz-musiikkia. Ja tässä soiteltiin United in Tunisia, Dizzy Gillespien aivan mieletön bängeri. Fitzgeraldin Ellan versiota mukailimme. Tervetuloa minunkin puolestani. Jatketaan samoilla aikakausilla seuraavaksi Birdland-nimisestä jazz-klubista kertova standardi Lullaby of Birdland. Lullaby of Birdland, that's what I always hear when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves belanku when they laugh? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy old willow, he really knows how to cry. That's how I cry my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby of Birdland, whisper low. Kiss me sweet, I will go. Flying high in Birdland, high in the sky up above. Oh, because we're in love. Siinä menoa ja meininkiä. Yes, indeed. Seuraavaksi lähdemme suomenkieliseen maailmaan. Ja sellainen saksofonitaituri kuin Jukka Perko on säveltänyt seuraavan teoksen. Sanoittaja on, tai siis runon pohjalle tämä on sävelletty ja runoilija on Uuno Kailas. Thank you.
seisahtanut alle sen suuren lehmuksen. Hän seisoi nurmikolla, nojas kainalosaupoihin. Pelin tiimellystä katsoi hän silmin kuuleisin. Yli aurinkoisen hiekan, johon lehmuus varjon loi. Moni riemukas huuto kiiri, moni kirkas nauru soi. Pojat juoksivat notkein säärin, yli pallon kentumisen. Eräs seisoi hievahtamatta, eräs raaja rikkoinen. Vaan hänkään totisesti ei muistanut sauvojaan, oli haltioitunut hehku hänen kalpeilla kasvoillaan. Ilosti nosta värähtelevän hänen sierraintensa näin. Joka kerta kun maila pallon löi puiden latvoja päin, latvoja päin. Pois. Oli niin kuin lehmuksen alta, eräs myöskin juossut tois. Kuin jättänyt ramman ruumiin, oli sielu poikaseen. Ja syöksynyt kilpa sille, kerran toisten riemuiteen. Hän askeleen astui, mutta kuin unesta havahtain näki itsensä, oikea jalka oli kuihtunut, tynkä vain. Pojat juoksivat notkein säärin, yli pallon kentuisen. Eräs seisoi hievahtamatta, eräs raaja rikkoinen. Joka ruumis tärisevänä, iho harmaana kääntyi pois. Kuin ruskean nutun alla, sydän pakahtunut ois. Yhä riemukas huuto kiri, yhä kirkas nauru soi. Yli aurinkoisen hiekan, johon lehmus varjon loi. Jos ette ole kuulleet tätä seuraavaa kappaletta. Mutta ehkä tällä kielellä ette. Tämällä eksoottisella suomen kielellä. Tämä on monilla eri kielellä versioitu. Mutta ihana Laila Kinnunen 70-luvulla levytti tämän suomen kielellä. Ihana versio. Kohta me mennään. Thank you.
Askelissa. Askelissa samba soi tuvin, hiuksilla toki ilta timantin, ei vain kuulla hän äänten kiihtyvän saa. Kiitos. Me tarjotaan teille tämmönen matkailuelämys korona-aikana. Me ollaan viety teitä Ipanemaan.
katsotaan, minne vielä päästään. Seuraavaksi palataan taas. No ei kyllä palatakaan. Meillä se sanoo, että nykyaikaa, mutta sovitus on, Aili Ikosen kappale on, nyt täytyy myöntää, että en muista säveltäjän nimeä, mutta tämmöinen standardi kuin What Are You Doing the Rest of Your Life, mutta edellisen kappaleen tavoin suomeksi. Eli Luonasi sun. Kappale kertoo semmoisista elämän kysymysmerkkitilanteista, jossa asiat olisivat toisin. Olisiko silloin paremmin? Sitä kukaan meistä ei tiedä. Miten vain kohtaatkin sun elämässä. Kaiken vastaanottaisin vierelläs. Voisin tulla vieläkin lähemmäs. Olla siinä ainiaan. Nähdä vuoden ajat kanssasi sun. Kasvaa vahvemmaksi kanssasi sun. Luopua tai nousta kanssasi sun. Luonas kun vain olla saa. Sun kasvas auringosta kertoo yölläkin, kuin äänessäs mä aamun kuulisin. Ja kun sä joskus oot vain vaiti miettien, voin kuulla kaikki toiveesi ja täyttää niistä jokaisen. Sen mä nähdän voin silmissäs. Rakkautemme kuvatkin loin vierelläs. Kaiken kauneuden mä koin lähelläs. Aika hukkui suudelmiin. Kaiken kauneuden mä koin lähelläs. Aika hukkui suudelmiin. Luonasi on
olen sen, jos sinut saan huomaamaan. Mä oon ainiaan sun vaan. En halua rikkoa tätä tunnelmaa, mutta se on pakko. Me siirrytään seuraavaksi meidän vähän mielivämpään tunnelmaa. Tää on tämmöstä Wikipedian mukaan jazz-funkia tämä seuraava kappale. Luotettavat lähteet. Mitä ikinä se sitten onkaan? Niin, mitä ikinä. Tom Mischin kappale. Wake up this day. Olemme valmiita. Yes.
esitellä meidän ihana entertainment pianossa Helmi Välimäki. Flygelin vieressä saksofonissa Lili Pöyry. Saksofonissa sekä huilussa Oona Matson. Trumpettia sekä flygelitorvia meillä tänään tulkinut Antti Mäkynen. Bassossa Max Loponen. Ja rummuissa Max Kruglot. Kitaristi toinen Tuomas Venanlinna. Ja hänen vieressään ylpeänä seisoo Sam Shell. Vieressäni ihana laulaja Hugo Bonfolk. Ja minun vieressäni vielä ihanampi sekä säkenöivä Anna Jokinen. Kiitos meidän valoteknikoille, meidän ääniteknikoille sekä suuri kiitos Mika Säily, joka istut ehkä täällä jossain. Siellähän virkataan meille. Kiitos Mika. Me olemme Into Tented ja tämä on Funkiaksia. On aikaa illan viimeisen kappaleen. Siitä lisää meille kertoo Anna. Luulen ainakin niin. Voin kertoa. Ensinnäkin ihanaa, että te olette täällä. Maailman ihaninta päästä laulamaan ja soittamaan livenä pitkästä aikaa. Seuraava kappale on meidän villikorttimme Ultra Braalta. Mä ehdotin näitä biisejä ja meidän bändiryhmässä kysyttiin, että onko tää jatsia. Mut mitä on jats? Kyllä mä sanon, että Koskisen Kerkko on kyllä osannut kaikki hienot rytmit ja tiettekö te soinut, missä on paljon numeroita ja kaikkea, tiettekö te muuta? Jats-hässäkkää on saanut tähän biisiin, mutta mä sanon, että jats on myös niinku mielentila. Ja jats on myös niinku tunnelma, kyllä! Ja sen jos jonkun, niin tämä biisi on kyllä tallettanut. Ja toivottavasti me pääsemme välittämään sen myös teille. Tämä kappale on Pärnu. Ajattelevat, eivät nuo vaan.
istumme aina, kun kävelemme keskustaan. Nähtävyyksiä ei ole, mutta taloista katsoo pyöreät ikkunat. Meitä voi tulla, ei me sanota, meitä voi tulla ensi viikon tiistaina kuuntelemaan Barlose. Ja huomenna vielä 2 keikkaa teille. Yes. Kiitos Into Tende tästä mahtavasta tunnelmasta, jonka loitte tänne Arabia-saliin. Tässä kohtaa on tullut aika kiittää teitä, hyvä yleisö, sekä tietysti meidän esiintyjämme. Me jatkamme bändien parissa jälleen huomenna kello 18. Muistakaa silloin siis saapua tänne paikan päälle tai virittäytyä tuonne striimin ääreen. Muistakaa toki myöskin tilata toi Pop Jazz Konservatorion YouTube-kanava, niin löydätte sinne striimeihin aina kätevästi. Minä, Anni Sonkkonen ja Konserttiviikon tuotantotiimi kiitämme teitä tästä illasta. Nähdään siis huomenna.